Tänään 27. huhtikuuta vietetään Suomessa veteraanipäivää. Veteraanipäivän paikka perustuu siihen, että tasan 69 vuotta sitten viimeiset vieraan valtion sotajoukot poistuivat Suomesta, eli saksalaiset poistuivat Käsivarren Lapista sieltä Kilpisjärveltä. Toinen maailmansotahan päättyi parin viikon kuluttua sen jälkeen. Suomi oli ollut sodassa, käynyt kolme sotaa noin 3,5 vuoden aikana. Ja se mitä Suomessa tapahtui, se ei kuitenkaan tullut Jumalan siitä varoittamatta. En tiedä, oletteko kuulleet, mutta 1920-30-luvulla Viipurissa kalakauppias Mikko Reponen sai kokea herätyksiä tulla uskoon, ja hänestä tuli tällainen profeetallinen sananjulistaja. Jumala käytti häntä väkevästi, ja kenties selkeä hänen kauttaan tullut ilmoitus koski Viipurin kirkon tuhoa. Syyskuussa 1936, eli yli 3 vuotta ennen talvisodan syttymistä, Viipurin tuomiokirkossa oli käynnissä sunnuntai Jumalan palvelus. Mikko Reponen oli tuossa jumalanpalveluksessa mukana. Ja tuo jumalanpalvelus radioitiin myöskin suorana lähetyksenä kaikkelle Suomeen niihin koteihin, missä tuohon aikaan radio sattui olemaan, niin sitä kuunneltiin. Kesin tuo jumalanpalveluksen Mikko Reponen nousi sitten paikaltaan ja huusi siellä kirkko kansalle niin, että tuo huuto kuului myöskin radioiden äärissä. Ja tuo sanoma oli kutakuinkin tämä. Viipurilaiset, tehkää parannus, eletetä parannusta, tästä kirkosta ei jää kiveä kiven päälle. Välitön seuraus oli se, että tämä rauhanhäiritsijä, juhlapalveluksen häiritsijä ohjattiin sinne pihamaalle. Mutta joka tapauksessa talvisodassa Viipurin tuomiokirkko sai pommituksessa niin pahoja vaurioita, että sitä ei enää koskaan korjattu. Vaan noin vuonna 1950 uusien vallanpitäjien toimesta tuo rautunut kirkko räjäytettiin ja siivottiin pois, että siellä Viipurissa voi käydä katsomassa tuon kirkon perustuksia. Siellä on se kivijalka, mutta yhtään kiveä ja yhtään tiiltä ole sen päällä. Jumala varoitti tuon Mikko Reposen kautta tietenkin viipurilaisia, mutta myös koko kansaa tekemään parannusta. Mutta parannusta ei tehty ja Jumala toteutti uhkauksensa. Kuitenkin tuossa talvisodan aikaan ja viime sotien aikaan Jumala oli antanut Suomen kansalle vielä silloin sellaisen Jumalaan uskovan presidentin, joka antoi talvisodan sytyttyä kehotuksen Suomen armeijalle. Ja tuo kehotus kuului näin. Kehotan kaikkia, jotka tänä vakavana aikana palvelevat isänmaata, lukemaan Raamattua. Esi-isämme ovat vuosisatojen kuluessa sekä ahdingoissa ja vainoissa, että rauhan päivinä ammentaneet siitä elämää, voimaa ja lohtua. Nykyhetkenä kansamme tarvitsee Jumalan sanan uudeksi luovaa voimaa. Omaksukaamme nöyrällä sydämen uskolla sen siunaukset. Vanhurskaus kansan korottaa, mutta synti on kansakuntien häpeä. Kyösti Kallio. Talvisodassa Stalinin joukkojen, eli Neuvostoliiton puna-armeijan tehtävänä oli vallata Suomi, miehittää Suomi, ja suuri osa suomalaista piti viedä maanpakoon Siperiaan sinne Uralin itäpuolelle. Mutta me tiedämme sen, että näin ei tapahtunut. Sillä tuohon aikaan vielä osattiin Suomessa huutaa Jumalaa avuksi. Kodeissa rukoiltiin ja rintamalla rukoiltiin.
ja Suomi säilyi. Ja presidenttikin kehoitti lukemaan Raamattua. Ja, kun, ja tuon talvisodan aikana niin monella tavalla Jumala osoitti myöskin suomalaisille, että Jumala oli meidän puolellamme. Tammikuussa 1940, siis talvisodan aikana, Reuterin kirjeenvaihtaja lähetti sanoman maailmalle, jossa kerrottiin näin. Suomalaiset sotilaat ovat Laatokan koillispuolella nähneet eräänä yönä rintaman kohdalla taivaan kannalla jättiläiskokoisen valkoisen enkelin, joka seisoi selin katsojiin levitetyin käsiin Neuvosto-Venäjälle päin. 600 miestä havaitsi tämän näyn. Eikä tämä ole ainoa näky ja monet sellaiset ihmeelliset tapahtumat, joita taistelussa tapahtui, kertovat siitä, että Jumala oli ihmeellisellä tavalla meidän puolellamme. Kun talvisota sitten päättyi, niin Suomen kirkon piispat tuohon aika antoivat sen jälkeen julkilausuman Suomen seurakunnille. Ja tuo julkilausuma, otan sitä muutamia, pari tällaista katkelmaa. Ja miettikää mielessänne, mahtaisiko meidän tämän ajan piispat tai Ruotsissa tai Suomessa antaa vastaavanlaista julkilausumaa. Älköön nyt kansamme, joka on ennen monta kovaa kokenut, mutta niistä Jumalan avulla noussut, menettekö luottamusta Jumalaan ja tulevaisuuteen? Jos Herra käy tuomiolle palvelijansa kanssa, niin yksikään ei ole hänen edessään vanhurskas. Meissä ja kansassamme on puhdistamista. Tunnustakaamme Jumalan edessä kansamme synnit ja kukin omat syntimme. Mutta kansamme asia on ollut oikea ja me olemme saaneet armon taistella, ei vain oman asiamme, vaan myös Jumalan pyhän sanan, pyhän asian puolesta. Hän nostaa kunniansa, ja vaikka hän antaa meille puhdistavan koettelemuksen, ei hän tahdo meitä hyljätä, kun me häneen turvaamme. Herran turvaten käykäämme yksimieliseen uhrautuvaan työhön kansamme uuden tulevaisuuden rakentamiseksi. Suomen kansalle kuuluvat nyt pyhät sanat. Älä pidä halpana Herran kuritusta. Älä menetä toivoasi, kun hän sinua nuhtelee. Kiitetty olkoon Herra joka päivä. Meitä kantaa Jumala, meidän apumme. Meillä on Jumala, joka auttaa. Herra, Herra, joka kuolemasta vapahtaa. Ei ole maan päällä niin väkevää valtaa eikä valtiasta, joka olisi pysyvän valheen, vääryyden ja väkivallan turvin. Sillä pahuutta ei kannata Jumalan voima, ja se sortuu aikanansa. Mutta pienetkin ja heikot kestävät, jos heitä kannattaa vanhurskaan ja laupiaan Jumalan voima. Jos kansallamme on näin puolansa Jumala, sen tie käy pitkäperjantain kautta pääsiäiseen, kärsimyksen kautta uuteen elämään. Tämä on toivomuksemme ja harrastukouksemme palmusunnuntaina 1940 Suomen kirkon piispa. Siis hyvin uskon henkisesti nämä kirkon piispat lähestyivät seurakuntaa ja kansaa silloin talvisodan jälkeen. Ja edessä oli vielä jatkosota ja Lapin sota. Sota on kansallinen onnettomuus monella tavalla, mutta kuitenkin se sota, tai ne sodat, mitä Suomessakin käytiin ja jouduttiin kärsimään ja kestämään, ne olivat Jumalan sallimus kansamme kurittamiseksi ja myöskin seurakunnan puhdistamiseksi. Tuon sodan seurauksena monet saivat tulla uskoon ja tapahtui jotain sellaista, mitä Jumala oli varmaankin odottanut, kun hän tällaisen kurituksen Suomen kansalle antoi. Jumala mittaa myöskin kansojen
samalla tavalla kuin ihmisten tällaista synnin mittaa, jos näin voidaan sanoa. Jumala kutsuu kansoja, Jumala kutsuu yksittäisiä ihmisiä. Ja jos yksittäinen ihminen Jumalan kutsuun ei vastaa, niin se kutsu päättyy viimeistään siinä vaiheessa, kun ihminen kuolee. Ja edessä ihmisellä on vain tuho ja ikävä, hirvittävä iankaikkisuus. Mutta kansan kohdalla Jumala rankaisee ja tuomitsee kansat tässä ajassa. Näin minä olen ymmärtämässä, että tämä aika on se aika, jolloin Jumala niin kuin kansan ottaa käsittelyyn. Nyt tässä viime vuosina ja viikkoina ja kuukausina täällä Ruotsissakin on herätty siihen, että rauha ei puhjennutkaan maailmaan silloin, kun Neuvostoliitto romahti. Vaan nyt sitten ihmetellään, että mitenhän tässä meille käy, kuka mitä puolustaa. Ja samalla tavalla siellä Suomessakin ollaan ikään kuin heräämässä, tai se nuori polvi, joka päättää näistä asioista, on heräämässä siihen, että vielä meidänkin aikana me saattaa sotia Euroopassa syttyä ja myöskin Pohjolassa. Mutta psalmissa 127 kerrotaan kuitenkin asioiden tämmöinen oikea järjestys. Ja kuuluu näin, tämä ensimmäinen jae. Jos Herra ei huonetta rakenna, niin sen rakentaja turhaan vaivaa näkevät. Jos Herra ei kaupunkia varjele, niin turhaan vartija valvoo. Siis jos Herra ei kaupunkia varjele, niin turhaan vartija valvoo. Ja laajentaisin tätä sillä tavalla, että ellei Herra maatamme varjele, niin turhaan rajanvartijat valvovat. Jumala on kuitenkin se voima ja se päättäjä, joka päättää sodasta ja rauhasta. Hän antaa siis kansojen kurittamiseksi ja seurakunnan uudistamiseksi myöskin tällaisia vaikeita aikoja. Ja jos minä ajattelen nyt yksistään meitä suomalaisia, koskee myöskin Ruotsin kansaa samalla tavalla, niin Jumala päättää Suomen kansan turvallisuudesta.